Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitun dorka. Joskus on hiljaa viikkoja. Lääkärit ne puhuvat. Se tekee sitä tavallaan. Ja vaikkei juuret yllä pohjaan.
kaikille Alivieskan paikallisradiosta. Ja meillä on nyt vuorossa taas kerran puskaradio, eli meille saa soittaa tänne studioon live-lähetykseen. Ja numerohan on se vanha tuttu 241152. Joo, meillä olisikin jo ensimmäinen soittaja tuolla linjoilla. Repa täällä, terve puskaradiosta. Kuka siellä? Siis kuka? Anssila Anssi. Täällä on muistuta. Anssila oltiin samaan aikaan. Jaa, se on Pertin poika vai? Joo, kato nyt. Joo. Joo, että ei... Kun soittaa, kun kuvita kuuli, että Sirpan kanssa sun enää vissi yhdessä. Mä en rupia yksityiselämään, niin on vaan radiossa. Mitä? Mä en anna! Mä en mitään nimeä. Tää on aivan väärä paikka kysyä semmosia. Voi vittu! Sä oot aina tommonen kusipää ollu. Voi vittu! Vittu mä tuun ja tapaan sun! Voi vittu! Sirpa! Soita mulle jos kuulet tää viesti äkkiä! Voi vittu, minä tuun satana! Ja kaikki muukin kuulijat teille tiedoksi, että tämmösiä puheluita ei tänne kaivata, vaan yksityisjutut, niin jättäkääpä ne muualle. Voitte itse soitella keskenänne kavereille ja jutella siellä pubissa, mutta tänne niitä ei tarvitse tuua, tänne radio-ohjelmaan. No niin, mutta meillä onkin jo seuraava soittaja. No niin, kuka siellä? Joo, se on Jorma Markku täällä, terve. Tuosta kunnantalosta piti vähän puhua. Ja mulla on sen kummempaa kuin, että minkä saatanan takia sun pitänyt maalata tolla lailla noin räikiä väriseksi? Siis tommonen räävitön väritys, niin se on ihan saakeli rivoja, niinku jotakin hinurien hommaa, semmoista niinku homostelua tai jotain semmoista. Ei se kuulu tänne Alivieskaan ollenkaan. Nämähän voi olla tämmösiä makuasioitakin, vai? Niin, mutta katoppa, kun se on vähän eri asia, kun tässä on kysymys kunnan... Thank you.
sähtä.
jalka kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jähtään maaroltaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse päälle lyön kiven armaaseen. Veli palas armeijasta. Korpi jäämä tuli aisinaan. Aita liian matala, ei tullut risti aukista. Isä näytti omasta. Äiti ei aina jatkaa. Joskus on hiljaa viikkoja. Lääkärit ne puhumaa, sitä tahallaan. Säki saa toisen sairaalaan. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jää tähän maaroutaiseen. Eikä kukaan toinen ohjaa.
saatana siellä on mikkuun. Eikä ole niin pullen kanssa Maria, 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 Ma
puhelin nopeasti. Simppa kuulee. Me otetaan olleen, eikä oteta makkailla. Mä mietin, kesä oli kuin kuuma lehmän henkäys. Sitä pois pesemään pyörillä poljettiin. Ranta liian pieni ja siinäkin muuttaa pohja. Vain tehtaan hajua me yhdessä kirottiin. Ja Nuokkarimäessä oli häviäjä viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo ku rippe jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Mistä ammentaa? Oli laudasta, löytää hänelle kiinnostaa. Amerinta saa se täällä. Elppa sanoi mulle, kun mä olin sen huomasin. Voi ihmetteli, kun sen varma keino kysyi. Sano, että tiedätkö sä Simppa mitä? Tiedätkö, että miksi se ei ole makkaraa tarjolla? Miksi? Kerrosta jatko, miksei oo. Joku lukiolainen se parhaankin maniski. Mitä varten se voi jättää? Mikä se voi olla? Elppa sanoo, ei se tykännytkään lähteä, kun se pistettiin pois. Kyllä joku oli mua vahvempi. Kaikki nämä se ei ostanut mukana. Ja näitten kaverit ei ostanut makkaraa. Mettä läpi juotte, ostas piistas naamaa. Rotehti sen tehdas vastaan. Ja kun vähän kasvesti, kaikki takaisin korkone maksettiin. On taloja, on auto. Elppa jos kuulaa. Elppa mä tuon.
vittu. Mä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kene. Eiku hetkinen, etpä voikka. Painu helvettä. Painu vittu. Mä kyllä yks kyrvän syy.